Elias Sauramo, Pyrintö perjantaina vastassa ja kyllä. Tietysti paikallisderbyssä on aina latausta. Tällä kertaa ehkä vielä vähän ekstra latausta, koska jos oikein on ymmärtänyt, niin tällä voitolla sitten varmistetaan jatko. Jatkopelit BC Nokialle. Minkälaisin fiiliksin lähdette Pyrintöön kaatamaan? Totta kai hyvillä ja odottavaisin fiiliksin lähdetään kaataan Pyrintöön. Että hävittiin viimeksi Pyrinnölle tiukka matsi. Ja vähän niin kuin ollaan velkaannessa voitto, että jos voitetaan perjantaina, niin ollaan aika varmasti seiska paikoilla, että se on sitten Seagullsia vastaan ekalla kerroksella. Kyllä. Hyvillä fiiliksellä lähdetään vääntämään. Mitkä on ne Pyrinnön sellaiset aseet, minkä teillä täytyy erityisesti kiinnittää huomioon? Pyrinnöllä on tosi hyvät jenkit mun mielestä, että niillä on toi Aiksmitti on tosi kovaa tällä hetkellä ja pelaa tosi hyvää koripalloa ja se pitää saada kuriin niin sanotusti, niin ollaan hyvillä sitten. No entäs sitten, jos ajattelet omaa joukkuetta, niin mitkä on niitä asioita, niin sitä tekemistä, missä pitää todellakin onnistua? Meillä on toi puolustuspää ollut tosi hyvää niin kuin läpi koko kauden, että siinä ei ollut mitään, mutta hyökkäyspää on ollut vähän takkuilevaa, että siinä pitää tietenkin osua hyvä päivä tietenkin kohille, että menee heitot sisään, mutta toivotaan, että hyökkäyspäässä onnistaa. Hyvä. Kiitos Elias ja ei muuta kuin tsemppiä peliin. Kiitos. Pyrinnön päävalmentaja Miikka Sopanen. Perjantaina eletään mielenkiintoista iltaa Nokian palloiluhallissa paikallisderby vuorossa ja Nokialla varmasti viimeisestä häviöstä hampaankolossa jotakin ja uskoakseni teilläkin varmaan halu tulla täältä hakemaan pistettä kotiin. Jos sarjan suhteen eletään myöskin mielenkiintoisia aikoja, minkälaisella fiiliksellä on päävalmentaja päivää ennen peliä? No päävalmentaja Sopanen on hyvillä fiiliksillä. Et just tällä hetkellä aurinko paistaa kirkkaasti ja uhkaavasti näyttää siltä, että kevät on tulossa. Päästään pelaamaan paikallisderbyä Nokialle ja panokset on kohdallaan, kun pudotuspelipaikoista pelataan. Sillä on hyvä tilanne Pirkanmaalla, että molemmilla on tietyllä tavalla omissa käsissä tämä homma ja mahdollisuus molemmilla mennä. Mutta kun perjantaina toinen voittaa ja toinen häviää, niin se on ihan saletti, että tahtotilat on kohdallaan siinä pelissä. Niin uskoisin, että luvassa on melkoinen näytelmä. Näin uskotaan. Hyvää koripalloviihdettä luvassa. Nokian pelit on ollut kauden aikana ainakin jonkun verrankin ailahtelevaisia. Minkälaisiin aseihin Nokiaa vastaan tuutte? Mistä teidän pitää onnistua, että Nokia kaatuu? No sitä ailahtelevuutta on ihan molemmissa leireissä tämä kausi esiintynyt. Mutta sekin on yhteistä molemmille meille joukkueille, että jatkuvasti parempaan suuntaan ehyempää esitystä on tulossa. Nokian suurin vahvuus on ilman muuta se heidän fyysisyytensä, tosi kova puolustus, pystyy tekemään vastustajan hyökkäykselle epämiellyttäviä aikoja. Ja meidän pitää löytää keinoja silti päästä toteuttamaan meidän hyökkäystä ja löytää haluamme heittoja. Ja sitten taas toisaalta meidän pitää puolustaa niin aktiivisesti ja intensiivisesti, että Nokia ei ole mukavuusalueella hyökkäämässä, niin sitten taas semmoinen nopea peli avoimella kentällä, mikä sopii meille hyvin, niin on meille mahdollista. Eli tavallaan samoilla asioilla se ratkeaa nyt, kun se ratkesi viimeksi. Kumpi on kovempi, niin kuin mieleltään ja sitten sitä kautta fyysisesti kentällä, niin sillä on etulyöntiasema. Näin varmasti. Miikka, perjantai-iltana me ollaan tämän asian suhteen viisaampia. Tervetuloa Nokialle ja ei muuta kuin tsemppiä matsiin koko porukalle. Kiitoksia ja tervetuloa Nokialle kaikki muutkin. Kiitos. Kiitos.